Tämän päivän tytöt ratkaisevat huomisen ongelmat. Mä olen Planin tyttösponsori, koska jokaisella tytöllä on oikeus turvalliseen lapsuuteen. Ja koska tukemalla tyttöjä vaikutetaan koko maailman tulevaisuuteen. Koulutuksen mahdollistaminen tytöille luo tasa-arvoisempaa maailmaa. Siksi minä olen Planin tyttösponsori. Ilman koulutusta haitalliset perinteet jatkuvat. Koulutuksen avulla muutos parempaan on mahdollinen. Olen Planin tyttösponsori, koska koko maailma menettää valtavasti mahdollisuuksia, jos tyttöjen potentiaali ja lahjakkuus eivät pääse käyttöön. Tule säkin tyttöjen puolelle.